No. Ukážu na trafe. Äkkiä ja... Nää pelin graffat vähän kusee tai jotain muuta hauskaa vastaavaa. Vai panoksia. Mitä? Kuole nyt saatana, äläkä kitisä. Tänä pelin grappat kusee. Kusee aivan mainiosti. Älä tu. Seiska tosta. Öp. Ai helvet, mä kuolen pitkä kohta. Mä voisin pysyä täällä takakatsomossa. Se jäi seinä. Eikö yhtään helttiä, eikö yhtään helttiä, eikö yhtään helttiä. Vittujen kevät, saatana. Se on niin vitun perseestä. Miten nää pelikraffat oikein menee? Nää on ihan untamalla. Ei. Vittu, tapas se. No, ja se on siinä. Tuolla on suussa saatana tommonen keihäs perkele. Se vaan pystyy pomppiin ja hyppiin vitu. Gotcha! Noni. Heitä tohon. No niin, onks täällä vielä? Vittu. Tu kokeilee siin vittu. Ota saatana, kuole. He oot jääny helvetti jostakin suunnasta. Taas sama juttu. Koppi. No mikä siinä on? Voi vittu! Vähän vittu, mua ei kiinnosta saatana. Vähän suutu. Nyt vittu, menee ihan hermot kohta. First aid. Voisi postaa muutama. Tää oli ihan hyvä havainto kans tähänkin väliin. Evekin olisi vähän finaalissa. Näin. Kokeillaan siis saatana. Tyrpää. Jäädy. Jäädy sääkö. Jäädy sääkö. Hei, missä sä mun... Voi vittu. Jäädy. Jäädy. Ei. Perkele. No ei ainakaan actioni lopu, saatana. Halfway there, but they're still coming. Break the other one, it's the only way to stop them. Din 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 din. Oh, pitäis noita vittu. We've done it, father. We're launching. Get to the elevator.
Hukkukaa satanan paskat. Mä tuun aika alhaalla käymään. Se on fakta. Mä kyllä kerään vittu niin roju pois satana, että ilman en lähde, en suostu lähteä. Perkele. Lunchboxi, massi. Oho. Kunhan näillä speareilla täällä on räiski. Tästä on tullut harvinaisen pitkä nauhoitus. Pätkä. Tuli vaan mieleen. No, kai ne molemmat tuli otettua. Ah, onks mulla fragit täynnä? 50 kaliberista. Köydäs vielä täältä puolta kattoo. Ja tänne joku jemma olisi jäänyt huomaamatta. Pelleautomaattikin on rikki. Tää oli kyllä mielenkiintoinen tappelu. Siinähän on vielä launcheria. No niin. Eteenpäin. We will report. Yo. Ta-dan. The bombs, father! We're falling! Run! Tum-tum. Tum-tum. Oh, fuck.